niin, se olisi toisen jahtivlogin aika ja tällä kertaa ollaankin hirvijahissa. Ja meillä on 3. jahtiviikonloppu ja vielä olisi pystyssä 1+1. Tuolla on meillä tuo peto. Tällä hetkellä keli on vesisadetta, tihkua ja se on satanut koko yön. Muutamia kavereita tai jahtiporukka-ihmisiä on kyllä tulossa, mutta aika hiljasta varmasti on, koska vettä tuleeko aisaa ja ei tää nyt mitenkään imarteleva keli ole. Kyllä kun viimeisinä viikonloppuina on ollut pakkasta ja aurinko paistanut ja mikäpä siinä on ollut pikkupakkasessa haistella makkaraa. No pitkät päivät. Eräkontista meiltä löytyy 9-vuotias harma ja käy kuin taskukello, mutta ikkä alkaa olemaan jo 9, mutta silti 35 kilometriä tulee läpsyteltyä päivässä ja haukuttua hirveä ja nostaa kyllä ylös pahimmastakin paikasta. Ossi, miten meille käy tänään? Ei oo se jännä kommentteja tänään. Mitä Ossi? Näkyy kyllä koira. Pitääkö painaa tästä? Eikö kuvata? Ossi, odota. Os täällä. Päästä vaan. Sä et oo sanonut sille vissiin, että kattoo silmiä. Ei. Kato silmiä. Mulla on vähän niinku tauolla nyt nuo. Ja kuuma. Mä sanoin, että se pysyy kuumana. Etkä tätä suuresta suklaata tässä imeskellä. Mä oon polttanut hörpän, niin mielikin on. Menis katso tuosta yli. Nähtäis minkä perässä se on. No niin, tilannepäivitystä. Tässä meni tunti ja koiralla on, no en mä tiedä, varmaan 20 minuutin jälkeen oli jo jäljellä ja sillä nyt on aikainen tuolla haukussa ja äsken käytiin vähän tsiikailemaan, että mitä sieltä löytyy, niin aikainen. Tuli jahtikoverilta viesti, että täällä pelloilla on emä ja Vasa ja Jonni. Se olisi ollut kyllä makia porukka, mutta mennään nyt tällä mitä on löydetty. No niin, nyt on passit asetettu. Lähdetään eteneen haukulle. Katsotaan, että missä se oikein haukkuu. Se on ollut paikallaan jonkun puoli tuntia. Nyt on haukku ja tällä hetkellä on koiraan 600 metriä ja haukku kuuluu ihan hyvin. Jännittävää. Aamulla kattoo sitä hirveä. No niin, se pysähtyi taas. No niin. Ei tullut tappoa ensimmäisellä yrityksellä. Karkas. 150 metriä oli vielä haukkuun matkaa ja se oli semmoinen tuossa pellolla haukku ja kiersi koko pellon ympäri koiraa ja hirvi niin kuin varmaan 3 kertaa. Ja sitten siinä kun yritin mennä vähän lähemmäs, niin sitten ne lähti tuosta livohkaan ja isä näki tässä tämmöisen vitiko ympärillä sitten nuo, mutta tai tuolla näkyy hirvi, mutta ei se sitten ampunut sitä, kun oli niin kaakana. Mitä näkyy? Seuraava suunnitelma on nyt sitten se toisenlainen, eli taas se haukku on pysähtynyt niin tonne ryteelikköön ja passilinjalle se ei mene, koska ne on nyt niinku, että se on haistanut nää, jotka passittaa siinä ja tässä sähkölinjalla tuolla päin passittavat ja mä sitten nyt menen tästä tonne 400 metriä tämmöstä penkkatietä ja jään sit siihen linjalle passittaa itekin. Nyt mä oon niinku tuulen yläpuolella vaan, eikä tällä alapuolella tuulen hajun tuolla puolen kuitenkin. Let's see. Talo oli auto ja lähti ja yritti. Mennäänpä autoon. Ilmoittako menee haukulle ja jos on semmonen, että se on tommosessa pöhikässä ja sulla on alta 100 metriä matka.
Siihen ei kannata lähteä aivan niin vai yrittäis, kun sä et näe siellä ampua. Joo. Oi apua. Ossi, hei. Tää oli mun ensimmäinen hirvi. Oi kauhea. Vähänkö jännittävää? Se ei ole luita rikkonut, kun se on noin siisti, kun on tulo. Niin. Puoli 9 aikaa oli haukku päällä. Oshi! No niin, minkälainen päivä oli? Kello on nyt 4. Tässä on mennyt 8 tuntia. Aivan hyvä päivä. Niin, Elisa oli ainakin hyvä päivä. Joo. Mä pääsin Haukulle ja sain ammuttua sitten. Ei ollut ihan hankosarvet, mutta tapit kuitenkin. Tuli tehtyä. Hienosti. Mä oon aivan yllättynyt. Tai siis tää aivan mahtava homma. Pääsin aamulla kerran jo ampumaan ja ammuin ohi. Ja se harmitti ihan suunnattomasti. Joo. Sitten siitä pidettiin pieni palaveri ja sitten isä meinasi, että hän voisi lähteä sitten antaa karkkoja. Meissä tonne passiin. Sitten mä vaan, että no ei, että mulla on nyt semmonen fiilis, että mä haluan mennä Ossille haukulle. Hän sitten kävelee sinne haukulle ja pikkuhiljaa taisi olla aluksi 500 metriä matkaa. Ja olin 100 metrissä ja 75 ja sitten mä että no ei täällä näe yhtään mitään, ei tästä. Ei enää jännittänytkään, koska mä tiesin, että mun pitää antaa vaan karkot sille, että en mä pystynytkään ampumaan. Että taas tuli semmonen pettymys ja sit mä vaan, että no mä menen sinne niin lähelle, kun pystyn. Ja sitten mä olin lopulta alle 40 metrissä. Sitten otin asseen ja nostin sen olalle ja sitten mä kattelin tälle, että missä se voisi olla. Ja sitten yhtäkkiä se kääntää pää ja katsoo suoraan mua. Sitten mä katson suoraan sitä. Sitten mä vaan otin ja ammuin. Oli siirtyi 25 metriä siihen ojaan ja sitten siihen ojaan tuupertui sydänlaukaus. Laitoin heti viestiä, että nyt osuu meidän hirviryhmään ja sieltä alkoi onnitteluita sitten sateilemaan. Niin joo. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Tämä oli oikein erittäin hyvä. Mutta palataan asiaan. Hieno, ootko hieno? Hää? Me ollaan koko 9 vuotta ollaan kyllä oltu semmonen tiimi. Nyt sitten palkittiin tää meidän tiimiys. Hienoa haukkua. Kyllä se on tyytyväinen tuo ukko. Oletko tyytyväinen? Oletko tyytyväinen? Joo.